Every Pike Countsin mahdollistaa Happy Angler, maan kattavin kalastusvalikoima. Merkkuri, parasta perämoottoriosaamista. BKK, Hook Your Dream. Kuivalihakundi, ronskia evästä kalareissuun. Majoituspalveluina toimivat Ruissalon Spa ja Hotelli Kahani. Tervetuloa Every Pike Countsin toiseen jaksoon Paraisille. Mutta ennen kuin hypätään veneisiin, kerrataan vielä kilpailun säännöt. Joka päivä on siis 2 pistettä jaossa. 1 piste päivän parhaasta Big Fivesta sekä toinen piste suurimmasta kalasta. 3 kilpailupäivän jälkeen myös jaetaan 2 ekstra pistettä koko kisan suurimmasta kalasta sekä eniten määrää saaneelle joukkueelle toinen ekstra piste. Ja käydä sitten joukkueet läpi. Ensimmäisenä Team Gator. Kapteenina myös viime kaudelta tuttu Mika Mujunen. Parinaan Ruotsin kovimpia suurhauen kalastajia Alexander Lexeen. Team Rapalakin lähtee puoliksi kansainvälisellä joukkueella. Kapteenina on Ville Lohi, aisaparinaan Ruotsin Emma Lindgren. Viime kauden voittajajoukkue Abu Garcia lähtee kisaan päivitetyllä kokoonpanolla. Kipparina koko kansan Antti Heinonen ja parinaan kivenkova Jani Karonen. Team Daivan puikoissa tuttuun tapaan Ville-Matti Blomqvist sekä suurhaukispesialisti Mikko Riekkinen. Team CVC:n kipparina kokenut Mika Mäkelä, parinaan Ruotsin nuori ja lahjakas suurhaukilupaus Andreas Seger. Team Schwarzonkerin kapteenina viime kauden mestari Jani Haavisto, parinaan Suomen yksi kuumimmista kilpakalastajista Tomi Tikkanen. Saderintama on saavuttanut hetki sitten vielä aurinkoisen Paraisen, ja ukkonen lähestyy. Aamupäivän syönti ei ollut vielä kovin hurjaa, mutta Daiva onnistui jo kaivamaan hienoja kaloja kortille ja johtaakin oikeutetusti molempia Big Fivea sekä suurinta kalaa. Tosin erot ovat todella pienet, ja nouseva tuuli varmasti parantaa syöntiä ja kasvattaa kaikilla ison kalan mahdollisuutta. Kunhan nyt vain ukkonen ei pilaisi kenenkään kilpailua. Tervetuloa Every Pike Counts 2 toiseen jaksoon. Abu Garcia-tiimi on Big Fivessa 2, suuressa kalassa 3 ja sen takia meillä nyt hirvettävästi aikaa tässä jaaritaan. Me ruvetaan kalastaa. Jep. Tervetuloa Every Pike Counts 2 jaksoon. Täällä Schwarzonker yrittelee kalastaa viimeisimmät rippeet tästä paikasta pois ennen kuin tuo Jukkonen tuolta tulee. Joo, ei se tule päälle. No toivotaan. Niin kuin tuossa aikaisemmin puhuttiin, että se, että jos tulee nopea ukkospyrähdys, sen jälkeen se tulee pois, niin se saattaa herättää. Nyt katsottiin vähän ennusteita, niin se saattaa pysyä päällä aika pitkäänkin. Tarkoittaa automaattisesti sitä, että meillä jää useampi tunti kalastamatta. Että niin hulluja me ei olla, eikä suositella kyllä katsojillekaan, että ukkosessa koskaan kalastetaan. Nämä vavat, hiilikuituvavat toimii hyvinä ukkosjohdattamina tässä. Meidän vaihtoehto on se, me katsotaan tilannetta, tuolla jyrisee aika hyvin takana, niin jos se sieltä tulee ja nousee kunnolla, niin Eurta lähtee tuonne ulkosaaristoon pakoon. Ja Eihän toi ole paha. niin kuin varmaan kuulette, niin hyvin pian lähdetään. Ei voi mitään. Tulos oli ekalle jaksolle surkea, mutta lohdutuksena muiden tiimien tulokset on ihan yhtä surkeita. Joo, ei mikään hirveän hyvä syönti ollut. Harmillista siinä, koska me luotetaan kyllä kun vuoreen tähän paikkaan, että sen takia me nyt tultiin takaskin. We're in the danger area soon. Take one more cast. That's dangerous, that cast. Why? For a strike. Yeah. Told you. Hold on. I take a lead a touch on this. Yeah. I have to mark 1, 2, 3 fish I have to mark. Yeah.
I know. Oh fuck, swallow the whole thing. There's pliers right there. Do you need a grip? Hand or what do you call it? No. Glove. No. One, two, three. Should we go up here? At least I'm putting my rod down. Right? Yeah, I recommend you also put your rod down. Tuossa on toi ukkonen tossa selän takana pyörinyt tunnin kohta ja katsottiin, että nyt se menee ohi ja lähdettiin kalastaa, kun oli vähän vauhti päällä, niin nappasin kumiin, missä oli rikikiitossa, niin löin näpeille ihan kunnolla. Vieläkin on tunnoton toi keskisormi. So it doesn't matter, it can hit, even if you're there, it can hit you. How safe are you when you're standing like this? Not really. Fuck me, it's hot. And also there was some kind of bait fish, so I know sonar when we came here, so we'll see. I'm using a Peto, 20 centimeters with the weight on. And I think Emma is trying Haku. Yep. The roach. It's getting a bit more windy and we're getting a lot more clouds, at least if you look. Okay, Yeah. it took it again. It must be the same fish, Yeah. the same spot. Actually, I got also, it's a double hook. It's a double hook and we have action on. Action on! I think this one is better, so we should take it quickly that on the net. But this one is not above 60. Yeah, it's 60, I think so. 61 or 62. Let's get it. This is actually a decent fish. Oh, that feels like it. I haven't seen it already. Yeah, this one is good. Oh, and the thunder is coming. Thunder! Ooh, it's a good one. Ooh. Yeah. No, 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 go, don't go Don't there. go down. Don't go there. Oh, shit. Ooh. Oh. Ah. Whew. And there we have it. The mommy and the daughter. Good! There was an action. And now we have full paper, almost. Whew. Woohoo! That's how you start off after lunch. Yeah, I was like increasing the speed so I can get the nets and Yep. bum. No, it's not. No, No, it's No. something around 57 or something. but it's a number. Ooh, he's angry. Calm down. He's an angry man. Angry mama. Don't be so angry. Up, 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 up. Nice and easy, nice and easy. No, it's not No, the it's same. not. No. It's only gonna- 92. 92. 92, yeah. It's a lot fatter. Yeah, we definitely need to weigh this Yeah, one. let's put it back in the net. I think this is something around 5.5. Yep. Six, 7. 6, 7, so it's 6 and a 1. Yep. Muistetaan tilata kanavamme, jotta et missaa tulevia jaksoja, sekä tykkää nappia painamalla kasvatat varmasti kalaonneasi. Jännä kyllä nähdä, miten se Ville ja Emma toimii keskenään ja ne ei ole aikaisemmin ollut tällaisessa kisaformaatissa. No se on yhden ihan ok kalan, että
Saa nähdä, miten se jatko menee. Kyllä mä toivoisin, että niillekin onnistumisia. Että on se Näin on. ekaa kertaa kisas mukana ja vielä on nainen ja hieno mies, niin Harmi vaan, että se on tosiaan, että se ei ole suurin kala. Että se olisi paljon parempi, Niin. että se on se suurin kala. kyllä. Se on daivalla. Että on sekin tietyllä tavalla historiallista, että ei daiva ole kyllä koskaan ollut niin isossa kalassa kiinni missään formaatissa. Ja nyt se on varmaan jommankumman enkka se vitonen siinä, että kyllä ne on sillä nyt ison palan pisteessä kiinni. Ota äänestä selvä. Joo. Se mua jännittää, että kun toi Schwarzonkerilla, niin niillä oli mennyt yllättävän huonosti. Joo, tekeminen vähän sakkaa ainakin toistaiseksi. Joo. Ja mua kyllä jännittää, että onkohan Tikkanen saanut kalaa edes, tai onkohan saanut edes tärppiä. Se on kans jännä kuulla sit päivän päivän. Ai nyt. Se rankaisee vielä päivän isoimmalla. Katsotaan. Joo, nää. Jännäks menee. Kaikki on mahdollista. Is the one rock still there or? Oi! It is one. I was like pointing for you. Is it a big one? No. Yeah, but we have 60 on the 60 smallest. is the smallest? Yeah, that can be around that. You're taking it by hand? Yep. Yeah, I think so. Yeah, this is. 61 maybe? Yeah, it doesn't matter. Yeah, it's like 58, 59 or so. It was just fatty. Yeah, oh, that was a little bit better. Oh, yeah, it is. It's coming again. Take it again, take it again. No, it isn't there anymore. No. It is? No, that's a small one, really small. What the fuck? Did you see the swirl it made? Yeah. It was huge swirl. He put all in. Yeah. Taivas veti aika tummaksi ja lämpötila tippui joku 11 astetta. Varmasti vaikuttaa tuo pinna-allakin. Toistaiseksi ei nyt ole mitään kauhean radikaalia vielä huomattu. Jatkettiin samasta paikasta, mihin ruokailun jälkeen pysähdyttiin ja syönti on hurjaa. 6 minuutin välein tulee kaloja. Ei ole valittamista. Mutta kyllä paineen vaihtelu, jos se pysyisi tuossa muutaman kilometrin päässä, niin silloinhan se olisi ihan fine. Se voi aiheuttaa tosi kovakin syöntiä. Saa nähdä, jos se päälle rotkahtaa, että kuin meidän käy. Sade nyt ainakin tappaa todennäköisesti syön, niin se on melko varmaa. Katsotaan. Take the net. Take the net. Take the net. Yes! It missed it first time. Fuck me, Took I it again. saw. Oh fucking tequila. yeah. Down with it. It's 90. It's a 1 meter. Is it in the top? Yeah. No. Top? Yeah. Fuck, 99. Yeah, 99. Welcome to episode 2. We just had to cast some cast and I caught a 99 centimeter pike on the Gator Gum 22 in the color pike. 7 kilos. Yeah, 7 Nice. kilo pike. And it struck like 1 meter from the boat. Yeah, we saw everything. It missed the lure the first time and it turned around and it hit it again. Yeah. Crazy cool. I've never moved that fast after my back operation. Vajalla 15 sentillä ja Joku 95, niin nostettaisiin meidän osakkeita aika hyvin. niin, mä sanoin, että se 5 kilonen. 5 kilonen, 5,2 kilonen riittäisi, niin mä otan 2 pisteet kiinni tässä vaiheessa, jos kukaan ei. Seuraavaksi mä heitän tällä ihan
uudella McMyllä. Schwarzonker on Abulle päivittänyt näihin McMyhinkin värit ja ne on näitä samaa sukua mitä on nämä uudet McHybridit ja McSelly-vaaput. Todella upean näköinen ja uinti on siitä taattua vanhaa kamaa. Tällä luulisi tulevan kala. Se on oikea paikka laittaa just toi uistin. No, tämähän on tällainen pölynpyyhkimispäivä. Huomaan sit istemään. Noniin. Parempi. Onko? Oh. Jaa. Varmaan se olisi 81. Onko vielä parempi? Joo, haavia vaan. On. Nyt on hyvä. Nyt on hyvä. Tuut se tänne vai tuuks mä sinne? Kuvaaja vois mennä toiseen reunaan. Mä tuun sun taakse. Me ihan siellä laitaan valmiiksi. Mä lähden nostaa sitä. Joo. Hyvä kala. Hyvä on. Oi vittu. Jaija! Se on ainakin... Meinas käydään vittu haavistot tässä haaviomassa. Se on ainakin mitä raportti oli tunti sitten, niin tää on kyllä isoin kisas tähän mennessä mitä me tiedetään. Joo, nyt on ottaa punta. Hyvä. Yes! On se. Ja uudella viehellä mä näytän teille pian. 6250. 6250. Päivän ensimmäinen kunnon kala. 97. 97, 6,3 kiloa. Tuon vajaametrisen kalan niin sain tälle täysin uudella 2021. Nyt kun tää formaatti tulee ulos, näitä löytyy jo kaupasta. 14 senttinen Square Pusher. Square Pusherhan on ollut Schwarzonker Claessonin luottojerkki jo ihan puujerkki ajoista, jonka se on sitten, tää on muottiin valettu ABS-muovista, eli tää on täysin, siellä ei ole mitään onttoa sisälmistä tai muuta, niin näitä voi vaikka ajaa traktorilla yli. Tämmöisellä jerkillä. Tosi kova semmonen sivuuinti. Kannattaa katsoa. Siihen nappa. Ukkosrinta avasi selkeästi isomman kalan ikkunan. Nyt lyhyen aikaan jo 3 yli 6 kilon haukea eri joukkueille. Gatorin 7-kiloinen hauki oikeuttaa piikkipaikalle ison kalan pisteessä, mutta Big Five on vielä niukasti daivan puolella. Tosin Rapalalle riittäisi Big Fiven kärkeen mikä tahansa alamitan ylittävä hauki. Just top of it. Yeah, but we have casted like 50 I times. think so. Yeah, so I was just saying about that we were there and yeah, he took it again. Big No, not big in. Not. Yeah, it's over 60 for sure. So we grinding like it coming up. No, he's not won too bad. Yeah, nice. It's a couple of centimeters more, I think. Yeah, nice. Good job. So the story was like. Can you tell it now? Yeah, I had like a huge follower. And then I was looking at like, what the fuck? It was really chunky, like a lunker. Really short bite, but really fat. No, what the fuck? That's a sea trout, like 7-8 kilo, following my big bandit. It's insane. Joo, kiitoksia Jannelle, että kuitenkin kertoo millä värillä kannattaa kalastaa, ettei nyt mene ihan. 62. 62. What about you, Saker?
how many 10 plus you already have? You are like 19, but you have fishing so good and with the big bike. So how many total you have over 10 kilo, and what's your biggest so far? I have a total of 23 pikes over 10 kilo. Right. And actually my last fishing year was kind of crazy. I got a new PB in the spring, weighing Right. at 13.2. Right. Then the summer came and I went to Norway to fish for the halibut, and I come back to Sweden, and almost directly I got a huge lunker at 16.25, 121 centimeters summer pike. Oh my God, what a summer pike. I mean, only 121? 129. 129, all right. But still summer pike and like over 16? Yeah. Oh, imagine that one like on the spring. Yeah, I don't even want to think about it. Must be like around 18, 19 kilo. Yeah, probably. At least. Yeah, probably. And then I was like thinking, yeah, on the spin fishing in Sweden, I was like, yeah, it's gonna be a long time before I see a 15 plus fish again. And then autumn came and we went out fishing, actually almost winter time. It was like 4th of December, I think, in a really special deep lake in Sweden, and in the middle of Sweden. And then from nowhere, just 20 minutes into the session, like strike from hell. And then we had a 117, 15.1. Oof. That one was like the fattest thing I have ever seen. It was totally sick. Yeah. So Yeah, last but fishing really- year was super cool. Yeah, but really nice fishes. I need to say that. And I mean, you are 19. You just continue like that, and it's gonna be like insane numbers. Hopefully. Yeah, for sure. And if you have 23, can you please take one more now? To go Yeah, it to would be 24? really nice to have one in the Finnish archipelago. Yeah, and especially in this competition. Yeah. So Well, we kind of waiting for that. Yeah, okay, I will do my best, I promise you that. Käsittämättömiä tuloksia 19-vuotiaalta nuorukaiselta. On siis varmasti sanomattakin selvää, että hän tulee olemaan vaarallinen myös tässä kilpailussa. $76. Okay. Or 75? Yeah, 75. Yeah, 75? 75. Yeah. All right. Nice little upgrade. Now let's do some more upgrading. Because we're on fire. Yes. The weather is changing and bikes are biting, so I think. Yeah, it's a smaller fish. it's coming towards us. Yeah. It's a clicker. Touch the leader. Number 12. Number 12. Yeah. Yeah, a little bit rain for moments. You have a bite. Oh, Yep. okay. Another one comes here. And you hammer with it. That's cool. Hammering the small one. Yeah. Number Oh, 13. I got one of those. Oh, really? Again, a double hook. Oh, shit. Let's see. It came right under the boat. I saw it when it came. Bye. By number... 13, 14. Yeah. Pääyhteistyökumppanimme Happy Angler muistuttaa, että jokaisen joukkueen vieheitä ja välineitä löytyy koko sarjan ajan alennetun kampanjahinnoin. Suomen laajimmasta kalastusvalikoimasta löydät varmasti ennätyshaukesjahtaamiseen tarvittavat välineet sekä ottipelit.
Klikkaa siis itsesi sivulle happyangler.fi. Onko siinä joku nappi vai? Käyttöohje. Keltaisen liikennevalon palaessa voit vetää sitä köydestä, jolloin luukku avautuu ensin hiukan, hetken kuluttua kokonaan, jolloin vihreä valo syttyy ja voit ajaa sulkuun. Joo, mulla on nyt tossa tämmönen Daivan ProRex XR, vapaa 8-jalkainen. Ja avokela. Tää avokela on siinä mielessä hyvä näitä spinnereiden kanssa, ettei tarvitse yhtään varoa tuota heittoa. Et saa heitettyä aika pitkiäkin heittoja tämmöisellä uistimilla, missä on paljon ilmanvastusta, jotka on suhteellisen kevyitä, niin ei tuu siimasotkuja. Jotenkin tämmöisenä pitkinä päivinä, kun heitetään 8 tuntia tai 9 tuntia kisaa, niin siinä päivän aikana saattaa sattua kaikenlaista, niin sen takia mä tykkään käyttää näitä haspeleita näiden spinnereiden kanssa. Sotkuvapaat touhu. Tässä on tämmönen 3-tonninen ballistikki, siihen menee ihan riittävästi siimaa. Siima ei riittävän vahvaa. Älyttömän kevyt. No myös niinku säästää kyllä heittäjää, että vapaa ja kela on yhdessä tosi kevyitä. Huomattavasti kevyempiä, mutta niitä tällaiset hautikkoon hyrräkelat sitten on. Millä kanssa pystyy heittämään näitä vehkeitä, mutta mä suosin kyllä näitä haspelivehkeitä spinnereiden kanssa. Ei oo mitään. Glider-tatsi vois saada kyllä. Saat se? Kyllä mä luulisin. Ehkä. Hyvä. Glider-tatsi. Mä otan liiderin. Liider. Loppujen taktiikka on heitetään nyt tämmönen vähän ulkoneva isoselän vieressä oleva lahti. Mistä on nyt toistaiseksi 1 tapahtuma, vasta vesi on 3 astetta kylmempää kuin edellisessä lahdessa. Ehditään tää just heittämään ja sitten me vielä palataan siihen, mistä saatiin se 95. Meillä oli siinä aika paljon tapahtumia, mitä ei saatu naulaamaan, niin palataan sinne vielä, katsotaan saataisiko ne. Herra Lexeen nappasi viime Fly vs. Jerk-kaudella uskomattoman yli 14 kilon hauen. Nyt Alex kertoo, miltä tuntuu nostaa tuollainen hauki ja vielä kilpailutilanteessa. We had a place where we have caught some big pike before. To Marcus, the first day, that it must like a big pike is protecting this area. That's why, because usually you get fish there, but we didn't get anything. So we fished there a lot, and then we took one drift, and Marcus should just read the report. And I changed the tactic and went down really deep with a big catfish. And it's kind of crazy because that fish, we caught that fish earlier that year, and hopefully we thought it would be over 15 kilo, but it was also over 14 when I caught it some months earlier. I think it was in June or something. So, and the feeling, I caught a lot of big fish before, but to catch that fish in a show like that, I was like dead for 2 weeks after that. After that show, I was so much adrenaline. Yeah. Crazy. Jacket was empty. Yeah. I think this is like a 80? Over 70 guaranteed.
This must be more than 70. It's. Oh yeah. Oh fuck. It's a fish almost. On the new bait. Are you with me? Yeah. Yeah. No problem. Yes. Did you anchor? Kuja! Hot burbot. We should call it from now on Thunder burbot. You know. This is also almost a meter pike. There you go. Good. I think it's longer. What the that's 1 meter 3. I can do it. Is it there? Yeah. 1 meter 4? 104. We have to weigh it. Yes. Nice. No, It's going to be under. it's a 7 kilo pike, 6.9. Yeah. This one. Mikä meillä oli pieni? Kun se on 79, niin oliko se joku 69, niin käydään katsomassa, että Tää on 68. 68, Joo. 9. Joo, menee. No, kyllä se nyt vähän isommalta näyttää. Joo, ihan mukava tiimikaveri tosiaan Antti Heinonen. Kun se välillä vähän tosta tulisi kärsivällisyyttä lisää peliin. Hyvä tunne. Ei ihan joka minuutilla ei voi edes Antti Heinonen saada kalaa. No, nyt ruvetaan toteuttaa tätä loppupäivän suunnitelmaa. Tultiin tähän samaan paikkaan, mistä saatiin tosi hyvin kaloja. Itse asiassa päivän suurin kala on tästä laidasta. Nyt pelataan nyt loppupäivä niin sanotusti varman päälle, että käydään nämä päivän parhaat paikat uudestaan läpi vaan ja vähän vielä tarkemmin. Nyt tiedetään, miten niitä pitää kalastaa ja oikeat uistimet. Tämä Berkeley Chilla Glider on ollut aivan ylivoimainen tänään ja ei oikeastaan tarvinnut mun hirveästi muuta heittää. Heinonen on kokeillut vaikka ja mitä ja palannut aina vaan samaa uistimeen. Joitakin tärppejä se on saanut muihin uistintyyppeihin, mutta tää on niin ollut semmonen, että ei ole tarvinnut mitään muuta heittää. Ja nyt kun meillä on toimiva uistin tiedossa ja toimivat paikat, niin nyt pelataan tää loppuaika varman päälle ja lähdetään kirimään muita joukkueita. Ja tosiaan niin tilanne on se, että muitakin uistimia on heitetty, tärppejä on tullut muihin, mutta kaikki meidän kalat, ylös tulleet kalat on tullut noin Chilla Glidereilla. Se on ollut aivan käsittämätöntä. Houkuttelevat räminäkuulat. Ui. Se on iso! Ei oo. Se on riittävä, se on riittävä. Se on riittävä. Ei mitään, se on kaukana, niin se kerkeää vielä rauhaa. Se on riittävä, mutta tota mä en halua pudottaa. Joo. En anna yhtään löysiä, ota. Joo, ei oo mitään. Voi vittu, mä sähläsin sen. Onneksi. Se oli minä. Joo, mutta ei ollut paha. Oi perkele, se oli minä. Joo. Onneksi ei ollut. Se näytti vähän isommalta, mitä se oli. Se olisi ollut mahdollisesti riittävä meille tässä vaiheessa. Oi jumalauta, vittu mä menin sen sähläämään. Joo, ei se mitään. Onneksi ei ollut ton iso. Saatana. Se on kainaloa. Missä päin mennään? Yes! Hyvä pätkä. Hitokselle! 8.
8. Joo, 8. Just menee yli 8. Onko se paksumpi kuin se P9? Otetaanko nopeammin? Otetaan nopsa. I would just be surprised if there wasn't like on the top, so Come on, come on. a little bit too small. Yep. It would be approved, but not over 7. No. No. Come here. Actually, No. It's 65 or 64, something But- around there. But if it's a... No, right, yeah, never mind. I was thinking that 64 was the smallest one, but it's not anymore. No. Well, number 16. You may now switch. Thanks. Thanks. Thanks, mate. I mean, we've caught a bit of different. We've had good fishing with the spoons. I mean, they have a good movement. They're flashy when it's been sunny. And also the spinner bait that makes a lot of noise, lots of flash. But I mean, it's not like we've had any lure totally dominated. But I think the visibility has been good today. We've had a lot of lures that has been flashy with the spoons and the spinner baits. It's a lot of visibility, which seems to have been working for us. Ukonilma tulee, se vilkastuttaa tätä syöntiä. Et ensinnäkin niin tuuli yltyy usein, niin kuin nyt meillä on yltynyt ihan rasvatyynestä tällaiseen niin kuin ihan soppeliin haukituuleen. Ja sitten se, että lämpötila laskee ja ilmanpaine laskee hyvin nopeasti, niin se, että ukkosella ei kannata kalastaa, että vähän ennen sitä ja vähän sen jälkeen, että meillä on salamatutka, mitä koko ajan katsellaan, että siinä vaiheessa kun rupeaa tulemaan liian lähelle, niin joudutaan rantautumaan ja odottaa se, mutta jos me joudutaan rantautumaan, niin sen jälkeen kun päästään takaisin, niin mä oletan, että se niin kuin ensimmäiset 5-10-15 minuuttia niin useimmiten tosi hyvää kalastusta. Että kannattaa hyvin nopeasti kyllä mennä takaisin sinne heti kun vaan ukkonen menee ohi. Tomi on paras kalastava meteorologi, mitä mä oon koskaan tavannut. Ties saman tien kertoo nenän asennosta, katsoo, että ukkonen ei tuu päälle. Ei se tullut vielä. Voi olla, että vedetään se titteli takas vielä. Ei, Tomi on mä pidän Tomista sen takia, se on hyvin rauhallinen ihminen. Mä luulen, että se tasapainottaa tätä meidän dynamiikkaa aika paljon. On jonkinlainen. Mä lähden aina välillä pää kolmantena jalkana sinne sun tänne ja tää yksi rauhoittelee, niin mä luulen, että se on avain menestykseen. Ja Tomi on parempi haavitteen kuin minä, se on ihan kiva, koska mä tykkään ottaa kaloja. Vaikka ihan putki äsken mennytkään. Näin. Mut se oli kalan vika, ei meidän. Kala, hyvä kala! Tomi, haavi! Ai, älä lähde sinne. Tuu Tomi tänne päin. Saatko se? Yes! Yeah! Taas Square Pusher 14 senttiä, pike värissä. 6850 jotain. Eikä 675. Joo. Ei oo. 98. Saada 99 siinä. Joo. Hyvä. Laita pois. 99 senttiä. Sieltä se paranee. 14 senttisellä Square Pusher Jerkillä. Hienoja kaloja. Saatu 2 tällaista, nyt 1 81 ja sitten meillä on yksi pieni pohjalla, niin muutama tällainen lisää, niin me ollaan kovilla. Just näin. Ei meitä kannata laskea näistä gameista pois. Ei. Me tiedettiin, ukkonen tuli, odotettiin, me tiedetään missä ne on.
Vittu mitä limaa se laskee. On muuten possukala. Ihme, ettei se painanut enempää. Sinne lähtee. Hyvä Jani. Hyvä. Ihme, ettei se painanut enempää. Se Näytti kyllä tosi. sekakerralla. Siis se oli mun mielestä lihavempi kuin se. Ai, jälleen upea kala ukkosen alta. Vielä yksi tuollainen Schwarzonkerille, niin hekin ovat aivan kärjen tuntumassa, mikä on tällä hetkellä äärimmäisen tasainen. 3 joukkuetta on muutama sentin päässä toisistaan. Gatorin pitäen tällä hetkellä vielä molempia päivän pisteitä. Mukala. Toi ei riitä valitettavasti. Se on leader touch. Joo, otan leader touch siihen. Tai tuot tänne, niin mä otan. Se oli leader touch. Tuossa muuten tein ihan hyvän havainnon, mistä en puhunut. En kyllä tiedä miksi. Siinä oli joku juttu varmaan menossa, mutta oikean puolen heinä kun se loppuu. Joo. No, siinä on mökkiranta, joo. Mutta se oli tosi tumma pyöhkä pohja. Tuo heti tuon heinäkön jälkeen. Et jos sit lopuksi suinkin jää aikaa, niin kannattaa varmaan koppasta just se kohta. Mä laitan seuraavaksi Beastin tämmösen curlytailin. Rikaisen tietysti sille itse tehdyllä, nimenomaan sille tehdyllä rigillä, eli Abun Beast XL rigillä. Se on siinä mielessä helppo, että siinä on painotukset ja pituudet ja kaikki on niin kuin nimenomaan suunniteltu, että tää ui hyvin. Ja miksi mä valkkasin nyt tämmösen, niin meillä on tässä pikkusen reilu tunti aikaa ja me tarvitaan se yksi iso kala. Niin mä otan vähän niin kuin tämmösen riskin, että mä lähden tällä hakemaan pelkästään sitä isoa kalaa. Vuorolla. Malauta. Ei osunut yhtään, se iski huti. Se oli iso kala. Ei osunut ollenkaan. Ei yhtään, ei passu. Se oli siinä se iso kala portinvartijana. Oi vittu! Oi vittu! Tästä lopusta voi tulla monella tapaa synkkä. Edelleen 6 senttiä uupuu. Oi. Joo, pikkusen tässä puheltiin, että minkälaista kalastusta on tullut tehtyä ja muuta. Että Seegeri tietysti on nuori mies, mutta on kerinnyt jo tosi paljon silti ja muuta. Ja tässä vähän sitten keskusteltiin, että mitä kaikkea mun on tullut tehtyä. Ja aika laajasti periaatteessa kalastusta kyllä, että vetouistelua tuli tehtyä joskus hyvinkin paljon, kilpailtua siinä aika paljon. Oikeastaan kaikkea vetouistelun saralta, niin kuin kuhaa, haukea, taimenta, järvilohta, merilohta, kaikkea sitä on tullut kokeiltua. Jossain vaiheessa jonkun verran enemmän perhokalastusta. Sitten oli vaihe, että piti karppia kalastaa jonkun verran ja aika lyhyt kylläkin, mutta hyvin intensiivinen ja mukava sekin pätkä. Ja sen jälkeen oikeastaan sitten tuli hurahdettua siinä. Se oli oikeastaan just sitten, kun noi Busterierkit tuli markkinoille, oliko 2001 vai 2002, parikymmentä vuotta sitten, niin sitten tuli hurahdettua kyllä todellisesti tähän hauen kalastukseen. Ja se on nyt oikeastaan ollut sitten niin kuin koko ajan siinä vähän niin kuin tärkeimpänä tai päällimmäisenä, mutta Small? I don't know, I haven't seen it. I don't see it's very light. I think it's super small. It is. It's super small. what's my rod? Lead the touch. That's my last one. Last. Rod. Then no. We're not doing that one. Okay. That's the retriever. I'd rather take that one than a pike. Yeah, for sure. That's like our last one to go.
Eihän tässä nyt loppujen lopuksi Tikkanen millään mulla väliä kuin se, että me voitetaan Abu. No. Kyllä sehän on sanomattakin selvä, mutta mä nyt sen kumminkin sanoin ääneen jo. Se on just näin. Mä sanoin sen ääneen. Nyt se on liekes. Nyt on oikeesti hyvä. On. Vai kova lyhyt pönäkkä. Oh. Ei saisi huutaa, mutta 14-senttinen pike square pusher. Me ollaan hyvässä paikkaa, koska tää on joku 90 kala, mutta tätä 6 kilon kalaa tarkoittaa, että tää on syönnöspaikka, ne on todella lihavassa kunnossa ja sitten kun me saadaan se metriä päälle, niin se paino on sen mukana, mitä me tarvitaan kanssa nyt, koska tässä ei pelkästään nyt mitata kalaa, tässä myöskin punnitaan. Hei, kortti on täynnä. 8. Yes. Kyllä, hyvä kala. 8 kala. Täytyy sanoa, että tuo iskuja tai tärpiä ja noiden nyökyttelyiden jälkeen mä olisin kuvitellut, että tää olisi päivän isoin kala, mutta näistä joskus erehtyy. Mutta ottaa kyllä aggressiivisesti, herran jumala. Nyt on syönti päällä. Siis sellaisia pommeja, että et voi käsittääkään. Ota nyt yksi vielä. Ja siis itse asiassa meillähän on kortti täällä. Ja näin Schwarzonker upealla suorittamisella kärkeen. Kaloja ei määrässä paljon nouse, mutta jokainen yksilö on sitten vähän vauraampi. Kärjessä on nyt aivan uskomattoman tasaista ja erot ovat lähes marginaaliset. Päivän viimeiset hetket ovat nyt käsillä ja yhdelläkin kalalla voi kärkipaikka vaihtua. Last cast of the first day. Goes right from here. You take the corner. Oh, it went short. Oh no. Fail. Fail for both of us. Of course this happens like final. Still. I can do one more. Because you're still on there. Yep. Right there. Oh, nice. You had a little bird nest. Yeah, and I was just thinking, so nice, this didn't happen today. So, it's fine. What do you think where we are at the scoreboard? It's really hard to say. I mean, people were having a bit of a slow start. I think somewhere in the middle. Yeah, me too. I think that we're on the 3rd place. Yeah, I was gonna say 3rd. How well do you think your top fish is? In terms I'm hoping of size? that it would be enough. Yep. But I think someone had caught a little bit bigger, something around Like 7 kilos fish. So. Oh yeah. But I'm hoping that it will Be enough. Yeah. Yep. We'll So have that to we- see. But it went good. Good job. Yeah, thanks. Rapala team is over and out. First day off. Yes. Okay, Seger, last cast for today. Yeah, it was a tricky one, but Yeah, we for sure. really tried it hard. We did what we planned, that we can be like satisfied. Yep. We didn't sure. find any really big ones, so we were even close. No. And I think it was like, for us, we ain't gonna have any points, that for sure, for today. Yep. But we still have like tomorrow and one more day on the lake, so we just need to do it better. Yeah, for sure we need to do it better, but as you said, we followed our plan straight through the whole day, and that was what we came for. On the pre-fishing we did the same thing, and then we found the big ones. Yeah. Today we didn't, so Yeah. It's just to try something new for tomorrow. Absolutely. Should we do the last cast? Last cast.
Look at my last cast. Fucking kidding me. Last cast and this is what happens. For real. This day ain't for me. We're going home now. No, absolutely. Yep. What a shitty day. One rod, almost a GoPro. Oh, let's go to the hotel. Yep. Nyt tultiin tällaiseen Kaislalahteen, missä on hyvin paljon harvakaislaa, niin yksi hyvä valinta heittää on tämmönen spinnerbait. Eli tämmönen henkarimainen viehe. Tässä on Schwarzonker Queen Kelly spinnerbait ja tässä tulee koukut yläpuolelle ja tää henkari ja nämä lipat suojaa noita koukkuja. Niitä pystyy heittämään tonne aivan tynkäkaislaan sisään ja tuomaan sieltä ulos. Vihdoinkin johonkin muuhun kuin jerkki. Tuu tänne keulaan vaan. Tulee tälle oikealle puolelle. Nyt tulee jo. CT5 menee rikki. Mä korjasin sen 75. Niin korjasit jo. Todennäköisesti päivän viimeinen kala. Päivitettiin 13 senttiä. Kyllä. 75 tuli Schwarzonkerin Queen Kelly spinnerbaitillä. Pitää olla joku 70 jotain, mitä se oli. Aalamitta tällä hetkellä. Se oli siinä. Siinä oli päivän työkalu. Prodexi AGS Elite. Ja Ryöga 1520 cc. Tomi! Tiedätkö miksi sanotaan sellaista daival-kalasta vaan vähän pulleet miestä? Se on ollut Ryöga-aikaan koto. Ai. Ville! No ei ikinä! Joo, tää hei parannus. Pistä aivan sankkuri. Siinä on lisää meinaa tossa tynkäheidässä. Vittu. Nyt riittää tää touhu. Tää on 80. On. Se on 80. Noniin. Viimeinen paikka. Ihan muutama minuutti aikaa. Oli ihan hieno lopetus. Oli. Katsotaan mihin se riittää. Get the net. It's a really shit fucking strike. It's a big one. Other side. Yeah. Coming in. Take it. No. You need to... Yeah. Wait, take it easy. Thank you. Yes! The bourbon! Yes. Thunder bourbon. I told you this place would work. Yes! That's a fat pike. Yeah, that can be over 7 kilo. Such a bad counter strike on it. This can be over 7 kilo. Yeah, they take really strong. Oh no, the net. Big pike. Oh fuck. I know. No. Take it in. I take it by hand. I have a net here. Have you anchored? Press. No, I let the pike rest in the net. I take this by hand. How about we put it here? Yeah. No! Fuck. Bit of a hassle. Did you see it? Yeah, I saw it. Also like 1 meter. We say
9.2. 9.2. 106. 106. Nice. Really nice pike. 106. No niin, ensimmäinen kisapäivä takana. Lähtöramppi meillä oli parainen. Kisatulokset on selvillä ja ne käydään seuraavaksi läpi järjestyksessä ensiksi Big Five. Aloitetaan huonoimmasta Big Fivesta kohti parasta tulosta ja sen jälkeen käydään kisapäivän isoimmat kalat per tiimi. Big Fivein sijalla 6. Team CVC 338. Sijalla 5. Team Abu Garcia 393. Sijalla 4. Team Rapala 412. Sijalla 3. Team Daiva 415. Sijalla 2. Team Schwarzonker 440. Ja päivän Big Fivein ja ensimmäisen kisapisteen on saanut Team Gator tuloksella 475. Sitten seuraava piste jaetaan kisan painavimman kalan mukaan per joukkue. Sijalla 6. Team CVC. Ei punnittua tulosta. Sijalla 5. Abu Garcia. 3,5 kiloa. Antilla ennätykset paukkunut. Sijalla 4. Team Daiva. Tasan 5 kiloa. Sijalla 3. Team Rapala 6,1 kiloa. Sijalla 2. Team Schwarzonker 6,7 kiloa. Ja päivän isoimman kalan titteli Team Gator 8 kiloa tasan. Mainittakoon, että Team Gatorilla löytyy tämän lisäksi myös kisan toisiksi isoin kala 7 kiloa, joten voitto olisi tullut myös sillä. Ensimmäinen kilpailupäivä on paketissa. Ja todella kovien tulosten joukosta molemmat pisteet nappasi Team Gator aivan huikealla tuloksella 475. Ensimmäisenä päivänä eniten haukia nousi Team Daivalle 26 kappaletta. Mutta tämä määräpiste pysyy tosiaan pimennossa kilpailijoilta koko kisan ajan, ja haukimäärät lasketaan ja paljastetaan vasta 3. päivän jälkeen. Ihan jos kaverina pyytää, niin se olisi helvetin hienoa, niin joo, kiitoksia helvetisti. Kiitos. Kireitä, moi. Herrasmies.